siitä. Siis hetkinen, nyt mä oon niinku... Mä oon nyt yhden mikserin jonnekin vittu tumpannut, kun tietäis minne. Mikä tää on? Tää on joku Nokian teline. Mihinköhän vittuun mä oon sen yhden mikserin perkele dumpannut? Mitenköhän toi laserjet 4100? Missä se mikseri vittu on? Häh? Ei tää perkele oo totta. Vittu, mä oon sen jonnekin dumpannut, mut mä en muista minne. No niin, nyt alko toikin akku taas olee kunnossa. Nyt mä tässä funtsin, että... Et tekisikö nyt sellaisen ratkaisun sittenkin, että... Minne mä oon vittu voinut länkeä sen yhden mikseripöydän? Hei, nyt oikeesti. Hei, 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 baby. Minne vittu? Eihän tää oo totta. Voiks oikeesti 12, 10, 8 kanavaa, niin montakohan kanavaa siinä mikseripöytä hävitä niin mun joku? Mä en omasta mielestäni oo sitä alakertaa vienyt. On nyt... Missähän perkeleessä se oikeesti muuten on? Onks se nyt tuolla? Ei se täällä oo, saatana. Ei oo. Mun piti laittaa noikin tossa, mutta... Minne mä olen laittanut mikserin? Siinä ois tota... Ellaa puhelimelle teille. Siellä ois... Aa! Käyttöön toi ja äkkiä, saatana. Vittu. Olen nyt kunnossa, rakas purnukka. No. Joo, tästä tehdään, saatana. Joo, ja tää on uhvikelpoinen, naputtelemalla. Uhvikanavia. Tän vois laittaa melkein tämän laitteen niin tonne kämppään. Mistähän mä löytäisin sinne nyt sitten noin? Mistähän mä löytäisin sinne tota... Eiks tää on missä? Ton vois ottaa, ton vittu vois laittaa ton digitaalisen satelliittivirittimen. Sen kaveriks vois laittaa tällaisen. Tota, tiettekö te ihmiset mitä? Mun tarvitsee vetää sitten yksi johto pitäis vetää sitten tuolta alhaalta. Missäköhän saatanassa se on nyt se mikseripöytä? Tämähän nyt ei ihan oikeesti voi olla taas totta tää tilanne. Tää on totta, saatana. Viedään toi tuonne. Se on 4 kanavan modulaattori. Se on ihan hyvä. Toi on ihan hyvä. Toi voitais melkein dumppaan menee. Se ei pitäisi kauheasti edes tehdä sähkölaskua. Toi laite. Mut nyt on oikeesti tilanne se, että missä on mun vittu mikseripöytä? Mihin mä oon sen... En mä tänne oo sitä laittanut. En mä oo... Vittu kun en muista. Hei jumaliste, tää ihmisen elämä, kun pää on niin... Siellä ois tuota kaapelia vähän se. Se mikseripöytä ois nyt kiva löytää. Ei tollanen ei käy. Hätätilassa menis kyllä tollanenkin mulle noita. Kun täällä ei oikein noin tavaratka säily, kun multa on nussittu kamera tuolta. Mä tiedän kyllä missä se on, mä satuin näkemään sen ihan YouTube-videolla. Sitten on lähtenyt komponenttilaatikko ja mitä muutakin on lähtenyt vittu. Tää on niinku helvetin hienoa, saatana, tää meininki tässä, kun ei säily kamat. Siellä on Paula Koivuniemen levy. Mihin vittuun se mikseri on kadonnut? Saatana, kun mä en muista. Online lukee siellä. Ei oo täälläkään. Mä muistan, mä nostin sen jonnekin, saatana, mutta kun mä en muista perkele minne. Levyjä. Levyjä. Hyllyn kannakkeet. Saatana, tossa kaksi kappaletta. Saiskohan näistä tota... Mä tarttisin tonne vessaankin, saatana, hyllyn. Sinne vaan tarvitsis ne proput. Pitäis porata perkele.
yksi homma kerrallaan. Musta olisi nyt hirveän kiva tietää, että missä helvetissä se on ihan oikeesti. Tää ei oo vittu enää todellista. Tää ei ihan oikeesti enää ole todellista. Mihin mä sen laitoin? Tähän pitäisi melkein valo. Mulla on joku hämärä muistikuva, että mä olisin joskus laittanut sen tähän, mutta... Oon mä nyt dumpannut sen jonnekin. Täällähän mulla on vaikka kuinka vitusti sä... Tossahan se on, saatana. Siinähän se perkele on. Siinä on se mikser, mitä mä nyt suunnittelin, että mä otan perkele käyttöön. Tosta. Täälläkö se piikintekolaite nyt sitten? Vittu oli myös. Tänne näin tää, saatana. Tänne näin. En mä tätä liikkuvaa studioa laita. Tää on liian hyvä mikseri siihen hommaan. Liian hyvä homma siihen. Toisaalta tää on kyllä tuonne kämppääkin liian hieno mikseri. Mutta mihkähän mä oon sen virtalähteen vittu laittanut? Sekin ois nimittäin. Täällä on näitä vahvareita ja kaikkea. Nää pitäisi joskus käydä kaikki. Minkähän mä sen oon laittanut? Voisiko se olla edelleen vielä tässä? Minkähän poveri tää muuten on? Se oli joku just tällainen. Se oli... Onks tääkin ollut niinku päällä? Ponikki! Onks tää ponikki? On. Meillä on ollut poverikin täällä. Näistä muuten tulee kans saatana sitä sähkölaskua. Kun ne itlailee tossa perkele. Mihkähän tää muuten menee? Onks se tää? Nää saatana itlailee täällä. No niin, nyt meillä on siinä mikseri. Meillä on mikseri siinä. Poveri, mikseri, hyvä. Lähdetään viemään sitä tonne alas.